Joskus me halutaan PowerPointissa piilottaa sellaisia elementtejä, jota ei sillä hetkellä tarvitse välttämättä olla näkyvissä. Esimerkiksi kun me näytetään jotain kuvia meidän diaesityksen yhteydessä, niin me saatetaan haluta, että me nähdään ainoastaan se kuva, mikä on milläkin hetkellä tärkeä. Tässä on esimerkki siitä, eli mulla on tässä tällainen slaidi, missä on kolme kappaletta ja sitten kolme kuvaa. Ja mä haluan, että jokainen kuva tulee aina tämän vastaavan kappaleen kanssa. Mutta sen jälkeen mä en halua enää nähdä sitä kuvaa, koska se tekee tästä vaan vähän sekavan näköisen, jos nämä kaikki kolme kuvaa on tuossa samaan aikaan. Ja mä haluan, että katsojan huomio keskittyy aina siihen kuvaan, mikä kuuluu siihen hetkeen. Joten se on itse asiassa aika helppo tehdä. Eli mä laitan ensin näille animaatiot tästä, eli tuosta Animate-valikosta by First Level Paragraphs. Noin, eli nyt noin on animoitu. Sen jälkeen mä valkkaan aina täältä yksittäisen kuvan. Heitän sinne tällaisen fade-animaation täältä. Sama juttu tälle. Fade. Ja sitten vielä tää viimeinen tästä. Fade. Okei. Ja nyt mä haluan sitten järjestää nää paremmin. Eli mä otan tän mun ensimmäisen kuvan animaation tästä. Laitan sen ton ensimmäisen kappaleen jälkeen. Sitten mä otan mun toisen kuvan animaation. Ja laitan sen toisen tekstikappaleen jälkeen tähän. Ja tähän mun ei tarvitse koskea, koska se on jo oikeassa järjestyksessä tuossa. Ja seuraavaksi mä lisään ne fade out -animaatiot, eli mä menen tänne add effect -kohtaan, sitten täältä exit, ja sitten täällä on fade samalla tavalla, mutta se fadeaa sen pois. Nyt mä voin laittaa sitten vähän nopeammaksi, koska toi vähän turha hidas toi medium tuollaiseen ulos fadeaamiseen, niin mä laitan sen pikkusen nopeammaksi. Sitten sama efekti tälle, add effect, fade, ja laitetaan sitten vähän nopeampi, ja sitten vielä tälle viimeiselle kuvalle sama juttu, add effect, exit, fade, ja vauhti nopeammaksi. Viimeinen juttu on se, että mä raahan nämä oikeisiin kohtiin, eli koska mä haluan, että se kuva fadeautuu aina sen jälkeen pois, kun siitä on, sitä on käyty läpi, ja seuraava kappale teksti tavallaan on tulossa, seuraava aihe ikään kuin, niin sitä ennen mä haluan, että se kuva feidautuu pois, joten mä raahaan sen tuohon ennen uutta kappaletta, ja sama tällä tokan kuvan animaatiolla mä raahaan sen ennen viimeistä kappaletta, ja sitten tämä viimeinen saa jäädä itse asiassa tähän näin. Ja nyt mä voin painaa tästä käyntiin tämän slideshown, ja katsotaan miten tämä toimii. Eli tästä tulee mun kappale, tästä tulee mun grafiikka. Selkeä se grafiikka feidaa pois, ja mulle tulee seuraava kappale ja seuraava grafiikka. Ja sit tästä voidaan puhua vähän aikaa, selkeä mä feidaan sen grafiikan pois, ja tulee viimeinen kappale ja viimeinen kuva. Eli näin helposti pystyy piilottamaan elementtejä PowerPoint-esityksistä silloin, kun me ei välttämättä haluta just niitä elementtejä nähdä. Kiitoksia mielenkiinnosta.